Lapsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äiti possu. Ja tässä on isä possu. Pepsa possu. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillä. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isä possu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lotta Lammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa! Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isä possu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Hui! Pipsa, varo minun kurpitsaani. Minä aion voittaa. Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua. Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Uudet kengät. Pipsa ja Jyri ovat leikkineet puutarhassa.
Pipsa, olet paljaan jaloin. Aha, niin olenkin. Meidän pitää etsiä sinun kenkäsi. Ehkä ne ovat jääneet puutarhaan. Jaa! Kaikki etsivät Pipsan kenkiä. Äitipossu katsoo kukkapenkistä. Pipsan kengät eivät ole siellä. Oho. Isäpossu katsoo kottikärryistä. Ne ovat tyhjät. Juu. Pipsa ja Jyri kurkistavat kukkaruukkuihin. Pipsan kengät eivät ole niissäkään. Olemme etsineet kaikkialta, mutta Pipsan kenkiä ei löydy. Pipsan kengät ovat hukassa. Nyt minulla ei ole enää kenkiä. Pipsaressu, olivathan ne vanhat ja kuluneet. Ostetaan sinulle uudet kengät. Ostatko sinä minulle punaiset kengät? Punaisetpa hyvinkin. Jyri, äiti ostaa minulle punaiset popot. Äitipossu ja Pipsa menevät neiti Kanin kenkäkauppaan. Päivää, neiti Kani. Päivää, äitipossu. Katsoisimme Pipsalle uusia kenkiä. Punaisia kenkiä. Me löydämme sinulle varmasti somat kengät. Punaiset kengät. Johan. Totta kai. Punaiset. Vau! Uudet punaiset popot. Jyri ja isäpossu pelaavat tammea. Oho, nokkela Jyri. Isä. Minulla on uudet popot. Ne on punaiset. Kappas vain. Punaiset vaan hyvinkin. Äiti, on nämä hienot. Tietenkin. Ne sopivat sinulle mainiosti. Jyri, on nämä hienot. Kaikki pitävät Pipsan uusista kengistä. Minun popot on niin hienot, etten aio ottaa niitä ikinä pois. Pipsa menee illalla kylpyyn. Hän pitää niin paljon uusista kengistään, ettei ota niitä jalasta edes ammeessa. Pipsa on pannut yöpuvun päälle. Hänellä on vieläkin uudet kengät jalassa. Pipsa haluaa pitää uusia kenkiä sängyssäkin. Pipsa, etkö tosiaan halua ottaa uusia kenkiä pois? En ota uusia kenkiä ikinä pois, äiti. Hyvä on. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, isän pikkupossut. On satanut koko yön. Puutarhassa on märkää. Äitipossulla on kumisaappaat. Isäpossulla on kumisaappaat. Jyrilläkin on kumisaappaat. Pipsalla on vieläkin uudet punaiset kengät. Jyri kirmaa leikkimään märkään ruohikkoon. Voi sentään, Pipsakin leikkisi kernaasti märässä ruohikossa, mutta hän ei halua kastella uusia kenkiään. Minä en voi leikkiä märässä ruohikossa. Jyri loikkaa oitis kuralätäkköön. Pipsakin haluaisi loikata kuralätäkköön, mutta hän ei halua liata uusia kenkiään. Oho. Äiti ja isäkin loikkaavat oitis kuralätäkköön. Kaikki haluavat loikata kuralätäkköön. Minne Pipsa menee? Pipsa panee kumisaappaat jalkaan. Muista pukea kumisaappaat, jos aiot loikata lätäkköön. Äitipossun syntymäpäivä. Tänään on äitipossun syntymäpäivä. Isäpossu tuo äitipossulle aamiaisen sänkyyn. Onneksi olkoon, äitipossu. Pipsa ja Jyri ovat tehneet äitipossulle syntymäpäiväkortin. Onneksi olkoon, äiti. Voi, kylläpä te osasitte yllättää. Tämä ei ollut ainoa yllätys. Nautin nyt ensin aamiaista rauhassa. Nami. Lapset, nopeasti keittiöön.
Isäpossu on leiponut äitipossulle syntymäpäiväkakku. Pannaan kynttilät kakkuun. Yksi, toinen. Täältä tullaan. Äitipossu on syönyt syntymäpäiväaamiaisen. Äiti tulee. No, ei ole valmista. Kuka siellä? Täällä on äiti. Saako tulla? Pais, pais. Onko täälläkin jokin yllätys? Ei toki. Ei totisesti. Mutta pysy poissa. Vai niin? Äitipossu, olohuoneessa sinä rentoudut. Kuulostaa mukavalta. Nythän on syntymäpäiväsi. Kuule, Pipsa, kyllä minä olohuoneeseen osaan. Tässä on kiva lehti. Kiitos, Pipsa. Täältä tulee musiikkia. Kiitos, Pipsa. Kynttilöitä pannaan yhtä monta kuin äiti täyttää vuosia. Yksi, toinen, kolmas. Voi sentään. Kynttilät loppuivat kesken heti kättelyssä. Isä, kuinka vanha äiti on? Minä kuiskaan sinun korvaasi. Vau! Ei voi olla. Hoho! Eiköhän kolme kynttilää riitä? Äitipossun syntymäpäiväkakku on valmis. Hurraa! Olohuoneesta puuttuvat vielä koristelut. Me tultiin. Siinähän te olette. Hyvä, etten torkahtanut. Äiti, lähdetkö sinä nyt ulkoilemaan? Onko vaihtoehtoa? Ei ole. Hei sitten, äiti, sinä jäät ulos. Tulen sanomaan, kun saat tulla sisään. Syntymäpäivän vietto on rankkaa työtä. Isäpossu, Pipsa ja Jyri koristelevat olohuonetta. Hauskaa! Ukkipossu ja mummipossu ovat tulleet onnittelemaan äitipossua. Onneksi olkoon, äitipossu! Etkö tulekaan sisälle? En voi tulla vielä. Isäpossu, Pipsa ja Jyri ovat valmistelemassa yllätystä. Sepä mukavaa. Me kutsumme sinut. Heippa! Äiti, tuletko sinä sisälle nyt? Kyllä, kiitos. Sulje silmät. Ja kurkkiminen on kielletty. Yksi, kaksi, kolme. Nyt voit avata silmät. Onneksi olkoon, äitipossu. Olipa tämä yllätys. Puhalla kynttilät ja toivo jotain. Äiti, äiti, osaatko arvata, mitä me ostettiin sinulle? Ei aavistustakaan. Avaa se ja katso. Onpa kaunis mekko. Olet hurjan kaunis. Puuttuu enää paikka, jonne pukeutua. Ovatko nämä? Teatteriliput, lähdemme kohta. Kiitos. Teatteriliput ovat mieluisa lahja. Mummipossu ja minä jäämme hoitamaan näitä kahta pikkuista. Onpa upea syntymäpäivä. Minä olen äitipossuista onnekkain. Ja kaunein myös. Huviretki. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähdössä huviretkelle. Isäpossu kantaa eväskorin autoon. Meillä on viltti, leipää, juustoa, tomaatteja ja limonaatia. Mahtoiko jotain unohtua? Äidin mansikkakakku. Minä vain kiusoittelin. Pakkasin koriin myös äidin mansikkakakun. Onko kaikki mukana? Mukana! Valmiina lähtöön! Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää.
Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokkia ankkuja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipää on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva Ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isä possun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äiti possun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Hus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äiti possu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois. Häivy. Häätäkää se pois! Toivottavasti Amppari ei pistä isää. Ai, painu tiesi senkin tuholainen! Tuskin pistää. Isä juoksee niin lujaa, ettei se saa häntä kiinni. Syödään kakku ennen kuin Amppari tulee takaisin. No hö, me unohdettiin jättää kakkua ankoille. Taisin eksyttää sen. Lupasit tosiaan lähteä verryttelemään. Ja vielä pidit lupauksesi. Onneksi. Minä sain pidettyä mansikkakakustani kiinni. Älä syö! Me luvattiin antaa loppukakku ankoille. Olipa teillä onnea. Isäpossua pitää kiittää. Eipä kestä. Hoho. On aika lähteä kotiin. Hyvästelkää ankat. Hei sitten ankat. Me tullaan taas. Pukkuleikki. Pipsa ja Jyri leikkivät äidin ja isän makuuhuoneessa. Loukku auki. Pipsa löysi arkullisen vanhoja vaatteita. Vau! Tämä on isän hattu. Ja tämä on äidin mekko. Jyri, pannaan nämä päälle ja leikitään äitiä ja isää. Siinä on isän hattu. Ja tässä on isän takki. Hei, isä possu. Nyt on minun vuoro. Tämä on äidin mekko. Tämä on äidin hattu. Isä possu, sinä tarvitset popot. Minäkin tarvitsen popot. Nyt täytyy näyttää kauniilta, niin kuin äiti. Pipsa löysi äidin meikkirasian. Ahaa! Ensin puuteria.
hurmaavaa. Suditaanpa huulipunaa. Nyt äitipossu on kaunis. Tule, isäpossu. Päivän työt odottavat. Äitipossu näppäilee tietokonetta. Hei, Pipsa. Hei, Jyri. Anteeksi, kuinka? Pipsa, se oli vain tervehdys. En minä ole Pipsa-possu. Minä olen äitipossu. Tosiaan, totta kai. Tervehdys, äitipossu. Tervehdys. Tässä on isäpossu. Jyri. Tervehdys sinullekin, isäpossu. Suo anteeksi. Minulla on kiireinen työ. Haloo? Niin. Sopii, sopii. Juu, kiitos. Hyvästi. Pipsasta on lystiä leikkiä äitipossua. Jyri taitaa kyllä ikävystyä. Odota, isäpossu. Lopetan pian. Noin, hoitui. Tule, isäpossu. Sinullakin on hommia. Hei sitten, äitipossu ja isäpossu. Hyvästi. Isäpossu kaivaa kuoppaa puutarhassa. Tervehdys, Pipsa. Ja Jyrikin. En minä ole Pipsa. Minä olen äitipossu. Ja tässä on isäpossu. Isäpossu tuli auttamaan sinua. Sehän on kaunis ajatus, isäpossu. Kaiva varovasti, koska kuoppa on syvä. Toivottavasti panit vähän huonomman puvun, isäpossu. Haluan röhkiä kuopassa myös. Täältä tulee jäätelöä. Jäätelöä! Pipsa, Jyri, ottakaa ensin nuo likaiset vaatteet pois päältä. Minä olen äitipossu ja tässä on isäpossu. Oletko varma? Olen minä. No, missä Pipsa ja Jyri ovat? Juoksevat pois. Sepä vahinko, koska toin heidän lempijäätelöään. Jollemme löydä heitä, niin... No! Pipsa, Jyri, siinähän te olette. Niin, äiti, me vaan leikittiin sinua ja isää. Nyt meni viisaskin vipuun. Koulun juhla. Tänään on koulun ulkoilmajuhla. Pipsa on odottanut sitä pitkään. Tässä ovat Pipsan ystävät. Kaisakissa, Lottalammas, Kerkkokoira, Rebekkakani ja Pedro Poni. Hei kaikki! Hei, Pipsa! Minä tykkään juhlista. Minä myös. Mistä tykkäät eniten? Kasvomaalauksesta. Minä tykkään ilmapalloista. Minä tykkään eniten pomppulinnasta. Minä tykkään kaikesta. Hoho, mainio oivallus, Pipsa. Törmätään taas, Pipsa. Törmätään vaan. Jyri, mikä sinusta on parasta? Ino Auru. Voi sentään. Täällä ei taida olla yhtään dinosaurusta. Ehkä täältä löytyy dinosaurusilmapallo. Onkohan täällä dinosaurusilmapalloja? Ihan taatusti. Voidaanko me hakea kasvomaalaukset ensin? Totta kai. Neiti Kani on tehnyt Pipsan ystävistä tiikereitä. Kas noin, Lotta. Nyt sinä näytät tiikeriltä. Kiitos, neiti Kani. Vau! Sinulla on kivat kasvot, Lotta. Oletko sinä kissa? Minä olen tiikeri. Pipsa, haluatko sinä kasvomaalauksen? Kyllä, kiitos. Voinko minä olla vaikka norsu? Voi sentään, en osaa maalata norsua. Ehdotan tiikeriä. Selvä, saanko tiikerin? Kas noin, Pipsa. Nyt sinä olet tiikeri. Minä olen tiikeri. Jyri, mikä sinusta tehdään? Ino Auru.
Dinosaurusko? Jospa tekisinkin sinusta tiikerin. Sen minä osaan hyvin. Minä olen tiikeri! Niin, minäkin. Miau. Tiikerit ei sano wuff wuff. Miksei muka sano? Koska tiikerit on isoja kissoja. Miau. Ja minä olen kissa. Kaisa, voitko sinä näyttää, mitä tiikerit tekevät? Hyvä on. Tiikerit hiipivät hitaasti saalista kohti ja sitten hyppäävät! Tiikerit haluavat nuolla itsensä puhtaiksi. Ja silloin, kun tiikerit on tyytyväisiä, ne kehräävät. Tervehdys! Hyvät avaton, onpa täällä tiikereitä. Minä opetan, mitä oikeat tiikerit tekevät. Mitä te pikkutiikerit haluatte nyt tehdä? Dinosaurus! Tosiaan, meidän pitää etsiä Jyrille dinosauruspallo. Haetaan pallo jokaiselle. Päivää, rouva Gaselli. Me haluaisimme ilmapalloja. Se järjestyy. Minulla onkin monenlaisia palloja. Saanko norsu ilmapallon? Siinä on Pipselle. Saanko minä kengurun? Leijonan. Apinan. Papukaijan. Huhuu, kaikkia kyllä löytyy. Yksi toivomus jäljellä. Jyri haluaa pallon, jossa on dinosauruksen kuva. Oi sentään. Minulla ei ikävä kyllä taida olla dinosauruspalloa. Oho. Älä huoli, Jyri. Minulla välähti. Me otamme kaksi pitkulaista palloa. Kaikki tarkkana nyt. Mitä isäpossu tekee ilmapalloilla? Näin ikään. Arvaako kukaan, mikä se on? Onko se kenguru? Hoho, sehän on... Dinosaurus! Niinpä niin, dinosaurus. Isäpossu on tehnyt dinosaurus-ilmapallon. Dinosaurus! Nyt pomppulinnaan! Pipsasta on lystiä pomppia pomppulinnassa. Kaikista on lystiä pomppia pomppulinnassa. Kaikkien aikaa!